Mennään ulos laskeen. No. Täällä on vähän valoakin, niin saa kuvasta vähän niinku, että värejäkin. Oli 7 minuuttia. Katsotaan sitten. On a tellement poussé, il ne pouvait pas fallait dire. Ouais, c'est ça. C'est de la folie, t'as pas idée. On a tremblé l'appartement, je pense. Et il l'a trouvé. C'est ça qui a Sen verran sun on varaa ollut. Ei. Se on taas hyvä. Niin. Mä laitoin sen meille Vesa jo tuntee. Mitä 230 tuli? Systeemi toi. Ja tarjouksen jälkeen well done. Très bien, mais je peux arrêter de figure. Le garrot, je veux dire quoi? Le garrot, tu dis 3 places. T'as passé d'entrée, t'as marre, moi je suis 5-4 heures. Si la tête super attrape, on serait content de le comprendre. Le carreau, c'est vraiment. Comment on appelle ça? Le garrot, c'est juste sous. C'est horrible, c'est tout terrain. Ils vont jouer quoi? Et nous, on chérit, on attaque, et la fin, c'est un tour de pique. Vous avez cité les carreaux? Si on peut payer 2 taxis avec ça. No niin, jassa. Mä otin 500 tässä. Ei puhuta. Halus patalähön, niin... Tuli. 100 meni. Oli kovia poikia tarjoaa. 170 tuli. 420 meni. Monta kertaa te löitte? Kyllä mä löin 4. Oli tossa, mikäs tossa oli, 14 jaon jälkeen, niin ei ollut ihan kovin hilpeä tunnelma pelipöydässä. Teki 7 pataa sakas vahingossa ristiä, kun piti sakata pataa ja kutsun kilpailu jotain paikalla ja hyödyllisyyttä, mutta nyt ei ollut väliä. Ei nyt, mut kun katsotaan sakas risti 4 sinne. Mulla on 83 vastaan S kuin rouva 4. Niin mä menin pata jätkällä pöytään, pelasin risti 8 ja pieni risti, risti 8, skolastikin. Vaan se on pikkasen hiilenen. Mistä se voi olla hiilenen? No, että toi on niinku... No, vähemmän pelanneita ja harmittaa kun tulee virhe ja niin. Sitten harmittaa kun toinen hyödyntää sitä virhettä ja... Niin. Kai hommaa. Nimenomaan se virheen hyödyntäminen harmittaa. Niin. Mä vähän ihmettelin, miksi pelasit sitä ruutuässää siinä välissä, mutta sulla on aika huonot ristivälikortit, niin se ei ollut välttämättä edes toiminut se 8 kertaa. Jos ruutukuningas jostain sitten tipahtaa. Niin. Siinä olisi vaaraa, että se sakaa siihen yhtäkkiä, jos sillä on renonssi ruutu yllättäen. Mutta ei sitä usko, että se on 8-0 vinos. Ei, kyllä mä ajattelin enemmän 7. Pelannut väliin. Ei se pelannut. Ei se pelannut. Mä luulin, että sen takia mä sanoinkin, että that was brutal. Kun mä ajattelin, että se oli joku jätkäkymppi 4. Niin kävi sit sisään sanoa kyllä myöhemmin, että se oli tasan risti. Niin. Mutta se kun näytti siltä, että nyt se meni ainoastaan tän sakauksen takia niin kotiin. Se ei tajunnut itse peittää sitä.
Näköjään se jossakin osa menikin. Mä ajattelin, että oli ihan varma 20-0. Ei teillä ihan täydellinen taulu ollut kuitenkaan. Missä sitten kutosen siinä yhdessä? Se on kai totta. Muuten se patakkäsittely, se on tarvinnut 4 kertaa väliin. Se 1-1, se on 50 volttia. Nyt kun se on tarvinnut 4 kertaa väliin tää 2, kyllä se on todennäköisesti se on purkoitus kasvaa. Niin. Se on normaalistikin se on 50-50. Tai siis se on 52 vastaan 48% se, että se käytännössä jos tasa. Jotain niinku lisäinformaatiota tulee, niin kannattaa vaihtaa pelitieteen. No, ei se 4 pataa osannut meillä vetää kotiin. Mitäs tätä lyöty? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 lyötyä peliä. Sitten 6 herttaa on viuhka. No, sulla on 3 ruutua, 2 ristiä ja 6 herttaa. Muistaakseni näin ainakin. Mitä? Ei ollut tollanen Monta herttaa sulla oli? 7. Niin, 7 herttatikkiä. Siis 7 herttaa 3 ruutua ja 2 ristiä on aina. Rouva 10.4, joo. Mut sä et ole lopetellut tätä ilmaisukahdennuksen perussääntöä. Jos on ylivahvat, niin ilmaisukahdennus on lupaus, että sä tarjoat vaikka 5 tasolla sen sun jakos. Eli sä oot luvannut tarjota 5 herttaa nyt tohon sarjaan, sillä että sä oot aloittanut ilmaisukahdennuksella. Mut en tiedä löytyykö kutoseen silti. Niin, mut jos sä tiedät, että Juusolla on jotain arvoja, niin sä voisit melkein kämplätä sille 7 kartin hertalle, 7 tai 6 herttaa siihen. Paljon se näytti lasku? Mulla oli 6 toimivaa pinnaa sulle ja siis silloin se 7. Niin, tää 1 imppi on eroa. Oli 6 pinnaa sulle. Silti kutonen. Mene syömään. Mä jotenkin ajattelen, että jos mä oon padassa, niin sitten